Työssä oppiminen on keskeinen osa ammatillista tutkintoa. Oppiminen tapahtuu oppilaitoksen lisäksi työpaikoilla. Työpaikkaohjaaja on tärkeässä roolissa ohjaamassa ja arvioimassa opiskelijan suoriutumista työpaikalla. Tässä videossa käymme läpi keskeiset seikat liittyen opiskelijoiden ohjaukseen ja arviointiin. Tervetuloa mukaan! Opiskelijan aloittaessa työssäoppimisen on huomioitava seuraavat asiat. Työpaikalla nimetään vastuullinen työpaikkaohjaaja sekä sovitaan hänen ajankäytöstään ja tehtävistään. Työpaikkaohjaajia voidaan valita myös useampia, mikäli katsotaan tarpeelliseksi esimerkiksi vuorotyössä. Oppilaitoksen kanssa sovitaan kirjallisesti työssäoppimisen järjestämisestä työpaikalla. Työpaikkaohjaaja tekee yhteistyötä ohjaavan opettajan ja mahdollisesti opiskelijan kanssa seuraavasti. Yhdessä mietitään, mitä asioita opiskelija voi oppia työpaikalla. Työpaikan tehtävä on tarjota oppimisen edellytyksiä, esimerkiksi riittävän haasteellisia työtehtäviä. On tärkeää, että opiskelijalle annetut työtehtävät vastaavat tavoitteita ja osaamisvaatimuksia. Työpaikkaohjaaja antaa oppilaitokselle tietoja työhön ja työympäristöön liittyvistä oloista ja työvälineistä. Varmistetaan työpaikan työturvallisuus. Suunnitellaan yhdessä, miten opiskelijan oppimista ohjataan ja arvioidaan. Laaditaan opiskelijan henkilökohtainen työssäoppimissuunnitelma. Samalla tutustutaan opiskelijan tilanteeseen, mitä opiskelee, missä opintojen vaiheessa on ja miten opinnot ovat sujuneet. Työpaikkaohjaaja tutustuu työssäoppimisen tavoitteisiin ja mahdollisen näytön arviointiperusteisiin. Työpaikkaohjaaja tiedottaa työpaikan muulle henkilöstölle opiskelijan tulosta. Ohjauksen tulee olla koko työyhteisön yhteinen asia. Opiskelijan ohjaaminen. Ohjaavan opettajan tehtävänä on perehdyttää työpaikkaohjaaja tehtävänsä. Myös oppilaitos järjestää koulutusta työpaikkaohjaajille. Tavoitteellisen ohjauksen näkökulmasta on tärkeää, että kaikki osapuolet ovat selvillä työpaikalla tapahtuvan oppimisen yleisistä ja opiskelijan yksilöllisistä tavoitteista. Opiskelijan työssä tapahtuva oppiminen liittyy aina johonkin tiettyyn opiskeltavan kokonaisuuteen ja sille määriteltyihin tavoitteisiin ja sisältöihin. Ohjauksessa oleellista on keskustelu ja ajatusten vaihto sekä opiskelijan että opettajan kanssa työssäoppimisen aikana. Yhteisen keskustelun avulla voidaan varmistaa, että opiskelijalle annetut työtehtävät vastaavat tavoitteita ja osaamisvaatimuksia ja opiskelija edistyy oppimassaan. Työpaikkaohjaajalta on varmistettava mahdollisuudet, resurssit ja halu ohjata opiskelijaa. Hyvän ohjaussuhteen syntyminen vaatii ohjaajalta sitoutumista ja nuoresta välittämistä. Työpaikkaohjaajan positiivinen asennoituminen suhteessa opiskelijaan ja opiskelijan ohjaukseen on ensiarvoisen tärkeä. Ohjauksessa on huomioitava nuoren ikä ja kokemus. Nuoren työelämävalmiudet karttuvat työkokemuksen myötä. Ohjauksessa on selkeä roolijako. Työpaikkaohjaajan tulee ymmärtää opiskelijan rooli oppijana ja oma roolinsa oppimistilanteiden mahdollistajana. Opiskelijan ohjauksen tarve vähenee työssäoppimisen edetessä. Samoin ohjaajan rooli muuttuu. No sitten kun opiskelijat on työpaikoilla, niin siellä on sitten työpaikkaohjaaja. Mitä työpaikkaohjaajalle antaisit neuvoja ohjaamiseen liittyen? No, työpaikkaohjaaja on se keskeisin henkilö siinä työssäoppimisen etenemisessä, että hän koordinoi siinä työpaikalla ne työtehtävät niin, että ne toteutuu sen suunnitelman mukaan, mikä opiskelijalla on mukana. Ja totta kai sitten siellä työpaikalla muutkin työntekijät niin kuin aina pisteissä ohjaavat sitten meidän opiskelijaa, mutta tärkeää juuri työpaikkaohjaajalle on se, että hän huolehtii, että siellä on aikaa siihen ohjaukseen. Että ne työtehtävät, mitä on sovittu esimerkiksi tälle viikolle, että nyt tehdään vaikka asiakaspalvelussa tai salaatissa tai sitten siinä meillä puhutaan biisissä, eli kuumalla puolella, niin hän saa niitä tehdä, ettei häntä opiskelija laiteta vaan sitten, että hän kerää astiat tiskaa ja tekee niitä sivuhommia, vaan että ne toteutuu ne tavoitteet, mitä siihen työssäoppimisjaksolle on ajateltu. Että siinä keskustelu käytäisi aina sen työpaikkaohjaaja, opiskelija, opettaja tässä kolmiossa ihan, niin se on tosi tärkeää. Ja sitten, että normaalit arvot, että minun mielestä se arvomaailma pitää olla meillä se sama, että hän on yhtä arvokas tekijä siinä työyhteisössä opiskelijana joukossa kuin ne muut työntekijät, että tasa-arvoinen kohtelu sitten siinä työssä ja semmoinen
palautteen antaminen, että olisi tosi hyvä, jos saataisiin semmoinen palautejärjestelmä, että saataisiin niin kuin jatkuvaa palautetta siitä työstä. Toivomus olisi tietenkin, että päivittäin, mutta että vähintään viikoittain sitten istahettaisiin semmoinen 10-15 minuuttinen. Katsotaan sitä, mitä tehtäviä tällä viikolla olen tehnyt, miten olen niistä suoriutunut ja missä olisi vielä kehitettävää. Että niin kuin semmoinen kehittävä, rakentava palaute sitten niin kuin jatkuvasti, niin opiskelija tietää, miten hän etenee siinä työssä oppimisen aikana sitten niissä asioissa sillä työpaikalla. Työpaikkaohjaaja vastaa organisaation perehdyttämisestä. Hän kertoo opiskelijalle muun muassa työpaikan visiosta, arvoista, henkilöstöstä, työtiloista, asiakkaista, vaitiolovelvollisuudesta ja työturvallisuudesta. Työnopastajan roolissa työpaikkaohjaaja opastaa nuorta käytännön työtehtäviin, kertoo mistä työvälineet löytyvät ja miten niitä käytetään. Ota nuori työpariksi, näytä mallia ja selosta työn konkreettiset vaiheet perustellen. Työpaikkaohjaaja on opiskelijan oppimisen ja kasvun tukija. Tuen antamisessa on huomioitava, että opiskelijoilla on erilaiset valmiudet suoriutua työtehtävistä. Esimerkiksi sen mukaan, minkä vuosikurssin opiskelija on kyseessä. Opiskelija saattaa myös olla erityistä tukea tarvitseva jollain osa-alueella. Työpaikkaohjaajan tulee motivoida, kannustaa ja rohkaista opiskelijaa tekemään tuottavaa ja laadukasta työtä oikeilla ja turvallisilla työmenetelmillä. Valmentajana työpaikkaohjaaja auttaa ratkomaan ongelmia ja tarjoaa haastavampia tehtäviä, kun opiskelija osoittaa vastuuta ja sitoutuneisuutta annettuihin tehtäviin. Opiskelijan osaaminen karttuu erilaisten kokemusten kautta. Työpaikkaohjaaja valmentaa opiskelijaa onnistumaan näytössä. Vaadi, kuuntele, tue, rohkaise ja anna palautetta. Työpaikkaohjaaja osallistuu opiskelijan arviointiin koko työssäoppimisen ajan. Työpaikkaohjaaja kiinnittää työssäoppijan huomion työn laatuun ja ohjaa häntä oman toimintansa arvioinnissa. Työpaikkaohjaaja seuraa työssäoppimissuunnitelman toteutumista yhdessä ohjaavan opettajan kanssa palaute- ja arviointikeskusteluissa. Työpaikkaohjaaja on myös yhteyshenkilö koulun ja työpaikan välillä. Työpaikkaohjaaja on nuorelle roolimalli siinä, miten ammattilainen työssään toimii. No, minkälaista on olla työpaikkaohjaaja? Pitkää pinnahan se vaatii ja koko henkilökunnan panos siihen vaaditaan. Että se ei riitä, että siellä on yksi, vaan siellä täytyy olla kaikki sitten sitoutuneita siihen, että otetaan vastaan se harjoittelija ja kaikki on velvollisia sitten ohjaamaan. Mitäs vinkkejä sä voisit antaa muille työpaikkaohjaajille, jotka aloittelee hommaa? Niin... No, ei turhaan mieti sitä, että minkälaista työjälkeä ja miten se niin kuin menee sen harjoittelijan kannalta. Se yleensä niin kuin palkittee sen viikon kahden jälkeen sitten niin kuin kokoaikaisesti. Että meillä on ollut niin hyviä kokemuksia, että on sitten tuntunut, että se niin kuin helpottaa, jos on 7 viikon jakso, niin siinä on 1,5 viikkoa semmoista alkuopetusta ja sitten se loppuaika on sitten semmoista, että sä saat itse omaa työaikaa lyhyemmäksi ja voi keskittyä muihin hommiin. Että siitä tulee kuitenkin se apu sitten niin pitkälti, että se sitten säästää sitä omaa aikaa. Että kyllä minä tulen aina käyttämään tilaisuutta hyväksi. Hyvällä työpaikkaohjaajalla on laaja näkemys alan työtehtävistä ja hän tuntee oman organisaationsa. Myönteinen asenne ja kiinnostusta opiskelijaa kohtaan. Hyvät vuorovaikutus- ja yhteistyötaidot, hyvät tiedot turvallisuusasioista. Hyvällä työpaikkaohjaajalla on myös kykyä kohdata ja ratkaista erilaisia tilanteita, kyky antaa ja ottaa vastaan palautetta sekä vahva ammattitaito ja halu oman osaamisen jakamiseen ja kehittämiseen. Opiskelijan arviointi. Arvioinnissa on huomioitava sekä oppimisen arviointi että osaamisen arviointi. Opiskelijan oppimisen arviointi on jatkuvaa, ohjaavaa ja kannustavaa. Työssä oppimisen aikana työpaikkaohjaaja käy opiskelijan kanssa ohjaus- ja palautekeskusteluja. Missä asioissa opiskelija on onnistunut ja missä asioissa tarvitsee vielä harjoittelua. Tavoitteita tarkennetaan työssä oppimisen edetessä. Opiskelijaa myös ohjataan itse arviointiin. Opiskelija voi pitää oppimastaan esimerkiksi päiväkirjaa tai blogia.
Osaamisen arviointi tapahtuu ammattiosaamisen näytössä. Osaamista arvioidaan useilla aloilla myös väliarvioinnissa, joka tehdään kolmikantaisena palautekeskusteluna. Ammattiosaamisen näytöt ovat koulun ja työelämän yhdessä suunnittelema, toteuttama ja arvioima työtilanne tai työprosessi. Ammattiosaamisen näyttöjen määrä vaihtelee perustutkintojen mukaan yleensä 3-5 näyttöön. Kerrotko vielä ammattiosaamisen näytöstä? No, kaikki kiteytyy tavallaan sitten siihen ammattiosaamisen näyttöön, eli kun kaikki tämä työssä oppiminen ja koulussa, oppilaitoksessa opitut jaksot, se on siellä, siellä on teoriaa, siellä on työpajaa, siellä on ammattipajaa, meillä on hienot ravintolat, meillä on opetuskeittiöt, missä näitä asioita harjoitellaan, niin kaikki on sitä oppimista. Eli opiskellaan oppimista niihin asioihin, mitä sillä jaksolla on. Esimerkiksi nyt vaikka lounasruuan valmistus, niin niitä harjoitellaan niitä asioita. Ja se työssä oppiminen on monesti se, että meillä tehdään se ammattiosaamisen näyttö yleensä työpaikalla, niin se työssä oppiminen kiteytyy siihen sitten sinne yleensä loppupuolelle, että katsotaan, että nyt mulla alkaisi olla nämä palikat kasassa, nämä eri osiot alkaisi olemaan, että minä alan osaamaan nämä, niin sitten katsotaan, missä vaiheessa opiskelija haluaa antaa ammattiosaamisen näytön, niin sitten sovitaan se ajankohta, ja hän tekee siihen tietyt suunnitelmat, ihan sovitusti suullinen, kirjallinen suunnitelma, kumpi on mahdollinen. Ja sitten se on yleensä semmoinen päivän työtehtävä. Mutta mikään peikko se ei saa olla, kun monet pelkää sitä, että mikä on ammattiosaamisen näyttö, niin se on esimerkiksi lounasruuan valmistuksessa. Hän tekee yhden päivän lounasruuan. Eli normaalia työtehtävää, mutta monesti siinä aina pelätään, että mikä näyttösana se pelottaa nuorta ja kyllä ihan meidän varttuneempiakin opiskelijoita, mutta kiteytettynä osaaminen siitä jaksosta, moduulista, esimerkkinä lounasruoan valmistus, niin se kiteytyy siihen, että osaa tehdä sen lounasruoan työyhteisön jäsenenä, että me ei tee sitä yksin missään nimessä, kun toisissa paikoissa on 50 annosta, toisissa on 1000 annosta, niin se on semmoinen niin kuin osaamisen näyttö, että opitaan asiat osaamiseksi. Miten työssä oppiminen arvioidaan? No, työssä oppiminen arvioidaan ihan niiden tutkinnon perusteiden mukaisesti. Eli siellä on se tyydyttävä, hyvä, kiitettävä arviointi ja se ihan täysin, ne on niin kuin työpaikalla olemassa ne samat kriteerit, mitä on valtakunnallisesti tehty, eli suoraan peilaten niihin. Siellä lähdetään ihan jo useimmissa moduuleissa ihan siitä, että kuinka tulet työpaikalle ajoissa ja miten olet pukeutunut siististi ja puhtaat hyvät työvaatteet. Että lähdetään niin kuin ihan perusasioista ja sitten mennään niihin ammatin osaamiseen, eli sen tekemiseen asti, että kyllä siellä on niin kuin hyvin selkeät kriteerit ruksata sitten, että mikä siitä se arvosana tulee. Ja sehän on loppukaisessa sitten, pyritään siihen, että opiskelija tekee itsearviointia. Että se on se tärkein, että opiskeltaisiin tekemään itsearviointia. Ja, eli opiskelija tekee itsearvioinnin sitä arviointitilanteessa ja sitten loppukaisessa siitä arvosanasta kyllä päättää sitten opettaja ja työpaikkaohjaaja, mutta kuunnellaan aina opiskelija. Et joskus ne on hyvin eri näköisiä, jos ei sitä välipalautetta ole siellä ollut, mutta siksi juuri sanoin äsken, että se on hyvin tärkeä se välipalaute, että opiskelija tietää, että mihin suuntaan hänen pitää nyt tässä taas ittiään ohjata, että saisi sitten sen tavoitellun, vaikka kiitettävän siitä työssä oppimisen arviointina sitten. Osaamisen arviointi tapahtuu aina kriteeripohjaisesti tutkinnon perusteissa määriteltyjen arviointikriteereiden pohjalta. Työpaikkaohjaajan on etukäteen tiedettävä, millaista on kiitettävä, hyvä ja tyydyttävä osaaminen. Tutkinnon perusteissa on tutkinnon osittain esitetty arvioinnin kohteet, eli mitä arvioidaan, ja arviointikriteerit, eli miten osataan. Arviointi kohdistuu työprosessin, työn perustana olevan tiedon, elinikäisen oppimisen avaintaitojen sekä työmenetelmien, välineiden ja materiaalin hallintaan. Näytössä arvioitavia elinikäisen oppimisen avaintaitoja ovat muun muassa oppiminen ja ongelmanratkaisu.
Vuorovaikutus ja yhteistyö, ammattietiikka ja terveys, turvallisuus ja toimintakyky. Ammattietiikan vaatimuksiin kuuluu muun muassa vaitiolovelvollisuuden, hyvien käyttäytymistapojen ja sovittujen työaikojen noudattaminen. Työpaikkaohjaaja auttaa opiskelijaa ja opettajaa mahdollisen näyttösuunnitelman laadinnassa. Opiskelija valmistautuu näyttöihin työpaikkaohjaajan valmennuksessa. Työpaikkaohjaaja arvioi opiskelijan valmiuksia näytön antamiseen. Työpaikkaohjaaja seuraa ja valvoo näytön toteutumista, antaa palautetta ja ideoi työssä oppimisen ja näyttöjen kehittämistä. Näytön arviointi toteutetaan kolmikantaisena, eli yhteistyössä opiskelijan, opettajan ja työpaikkaohjaajan kesken. Arviointi tehdään arviointilomakkeelle, josta selviää myös arviointikriteerit. Työpaikkaohjaajan velvollisuus on myös antaa työssä oppimisen ja ammattiosaamisen näyttöihin liittyvä työelämäpalaute. Palautelomake löytyy osoitteesta lappia.fi. Työpaikkaohjaajan rooli on tärkeä. Työpaikkaohjaaja osallistuu opiskelijan perehdyttämiseen, ohjaamiseen ja arviointiin. Yhteistyössä opettajan kanssa varmistetaan, että tutkinnon perusteissa määritellyt tavoitteet täyttyvät ja opiskelijan ammatillinen osaaminen kehittyy halutulla tavalla. Näin saamme osaavia ammattilaisia työelämän tarpeisiin. Ohjauksen ja arvioinnin tueksi työpaikkaohjaajilla täytyy olla myös riittävästi tietoa tutkintorakenteesta sekä koulutuksen järjestämismuodoista. Lisää tietoa työpaikkaohjaajien koulutuksesta ammattiopisto Lappiasta.